Kaikki ymmärtää, että tämä on kusipäistä. Mutta ootko koskaan ajatellut, että myös ulkonäön jatkuva kehuminen on aika kurja temppu? Se vie huomion ammattitaidosta, osaamisesta tai ylipäänsä siitä, kuka se ihminen oikeasti on, aivan täysin epäoleellisiin asioihin. Mitä se, miltä jonkun naama, takapuoli tai tukka näyttää, kuuluu yhtään kenellekään muulle kuin sille itselleen? Kivasta vaatteesta tai uudesta tukasta kehuminen on varmaan meistä useimmista yleensä ihan jees. Mutta sille kehumiselle on paikkansa ja aikansa. Eikä se aika ja paikka todellakaan ole koko ajan. Jos joutuu jatkuvasti kuuntelemaan kommentteja siitä, miltä näyttää, kasvaa siihen, että ulkonäkö on se tärkein asia. Jatkuva kommentoiminen typistää ihmisen pelkkään ulkonäköön. Ja se, jos mikä, on törkeätä vallankäyttöä. Se, miltä sä näytät, kuuluu vaan sulle itsellesi. Kellään muulla ei ole oikeutta sanoa siitä yhtään mitään.